Toivottavasti kukaan spottaa meitä. Joo, ei. Vihollinen on osunut tiimiläiseen. Tää bugaa ihan vitusti tän nykii ihan perkeleesti. Mä uskon sua. Joo, tuu tänne sekin paska. Vittu ne, ai saatana, apua! Ylikin. Vittu hinaa mut, ai saatana. Mennään nyt meidän taakse. Testaa mun taktiikkaa. Et niinku ammutaan ne raketit, sit mennään niiden helikopteribeissille ottaa. Kyllä se eihän ne pysty tekemään mitään, ollaan ne takana. Se oli vitun läppä kun mä missile launched. Edestäpäin tulee. Joo, vittu se on! Apache! Joo! Juokse, no AGM, juokse. Miten sillä nyt jo on ne? No Britannialla on yksi Apache, mikä saa niitä. Vittu piiloo. Oi vittu, ne menee ohi. Apua. Auta, se tulee. Älä vittu tee tota, sä kuolet. Pidä se siellä, mä tuun vittu hakee sen. Vittu mikään ei toimi siihen. Sillä fuckfaceillä ei enää oo niitä. Se oli yksi reiluimmista asioista koko vitun pelissä. Siis millainen vitu helikopteri saa heti aakea? Mikä vittu Kuole vittun paska. Vittu sinä... No, apua! Ei tässä voi vain instakilla joku spawnata. Siis heti kun ne niinku nousee ylös, ja kun ne nousee automaattisesti ylös, niin joo. Heti kun ilmeisesti semmonen valkoinen semmonen vitu pilvi tohon, niin silloin spawnaa joku meikästä sulla. Ainakin niin oli viime pelissä. Vittu tää mun kopteri tekee. Stallaako tää vaikka? Valmiina tappaa joku. Siinä se on. Niin vituttaako niin hä? Niin saatana. Herra! Joo! Mä tapoin mun vitun oman fucking grevin, kun mä ammuin vitun mökin takia edessä paskas. Mä tapoin mun oman vitun miehistön. Nice. Siinä sille mitään järkeä, se ei ole semmonen mistä mä oon ylpeä. Tuntuu pakotetulta, mutta... Ei testaa, että toimiiko. Mennäänkö takapäin flankkää? Joo. Hetkinen, mulla on idea. Kun mulla on ammut kaikki raketit, niin mennään niin helikopterispawnille vaan afkaan. Pitäisikö sun tehdä joku 11 minuutin montage, missä me vaan helikopterussa tästä videon nimi on vittu tää paskapeli? Joo. Hetkinen, mulla on idea. Mennään C-lle ja tapetaan ne kaikki se. Sitten mennään niin helikopterispawnille, vittu vaan raiskataan kaikki. Ja vielä lennetään, mä en oo kuollu ees tai mitä. Vittu pakko. Juokse. Tää on kusenväristä vittu vesi. Juokse pakko äkkiä. Ei vittu hyvä mies. Juokse pakko. Miksi mä en oo kuollut? Mun pitäis olla kuollut tällä hetkellä. Mä räjäytin ton yhden ammoräkin ja kaikkea. Mä en oo helikopterissa, mä vittu afkaa. Vittu tapaan kaikki kopterit.
Tossahan vittu on semmonen vittu. Tuo on vittu alkusaksalainen kopteri. Se Saksan ihan eka kopteri, vittu mä annan sen nyt. Hyvää vittu. Ota sitä hyvää vittu, ota sitä hyvää. Kuolee. Vittu monta luoteja tarvii. Kuolee. Vittu, yes. Vittu musta tulee paha. Nyt tää sammu tää vehi. Vittu musta tuu paha. Nyt tää sammu. Siis ei vittu. Mä tapaanko sen saksalaisen aika helikopteri? Oisitpa nähnyt, mä vaan niinku instakillasin sen niinku sen amerikkalaisen äijän. Mä vaan niinku ammuin kerran, se kuoli. Täältä tulla. Joo. Tästä niin löytää Mä Antti. spawn killasin tän äijän. Tää on vittu paska videopeli. Toi jopas metri ilman.